tästä se pääsiäisreissu alkaa. Laitetaan jääkaappi täyteen. Ja Tärkeimmät on mukana. Niin, eikä siinä muuta kuin Munat on mukana. menoksi. Joo. Eiköhän se tästä. Se on torstai-päivä tänään, 2. päivä huhtikuuta ja pääsiäistä pukkaa. Eli me ollaan lähdetty nyt pääsiäisreissulle ja tällä kertaa tiedetään suunta. Jopa minä tiedän mihin me ollaan menossa. Tuossa luki, että Vaasa, mutta me mennään siitä vielä jossain vaiheessa ohi. Ja ollaankin menossa Turkuun. Saa nähdä minkälainen keli on, mutta eihän sillä ole väliä. Kunhan lomalla saa olla, viettää pääsiäistä ja nähdä sitten tuttuja ja semmoista. Me tosiaan lähdettiin jo heti aamusta 8 aikaa liikkeelle ja ihan mukava on tässä olla tien päällä, kun on vähän liikennettä. Kuskikin tykkää. Meillä täällä matka jatkuu. Hyvin menee. Ollaan tuossa pysähytty pari tuntia sitten, 1,5 tuntia sitten ja tankattiin auto ja tankattiin itsemme. Ja pilvinen keli on, mutta mitään ei ole satanut taivaalta, että sillä lailla hyvä ajella. Eikä liikennettäkään vielä mitenkään liikaa ole. Ihan sopivasti porukkaa. No joo, päästiin tänne Raision matkaparkkiin, eli tähän meren rannalle ja tästähän on hulppeat näkymät tuonne telakalle, missä tehdään noita loistoristeilijöitä. Joo. Tässä nyt odotetaan, että meidän kuski tulisi hakeen tuolta Turusta. Meitä lähdetään tuonne kaupungilla käymään. Ja parkkihan on mitä hienoa. Tuossa on uimarantaa ja on siinä niinku 2 loistoristeilijää tulossa. Joo, ei kai tässä. Jatketaan tästä pääsiäistä. Tännehän oli kyllä tosi helppo tulla, ettei ei tässä mitään probleemaa ollut. No nyt me tajetaan lähteä käymään tuolla Turussa päin. Meille tuli oma kuski tähän. Oma poika saa nyt kuskata meitä tämän pääsiäisen. On tosi hyvä homma. No nyt on humputeltu päivä tuolla Turussa ja nyt tultiin Uberillä tänne takaisin matkaparkkiin. Huomenta. Se on aamu uusi ja
Täällä pitäisi ruveta kahvia keittää. Meni se päälle. Kello on nyt 8 aamulla. Me ajateltiin pikkulenkki tässä tehdä ja tuolta kuuluu pauketta pientä kolinaa ja siellä ne työskentelee. Me lähdetään käymään tässä vähän katsoa, minkälainen matkaparkki tämä oli. Tämmöistä kallio tässä vieressä on. Oravakin näkyy tuolla puussa. Joo, tämmönen terassi tässä ja tässä on nämä WC:t, jotka on talviaikana käytössä. Näin ainakin luulisin, toimii. Tuossa nyt oli tuommoinen naru kyllä, mutta täällä on suihkut. Ja siihen pitää se koodi laittaa. Joo, tämmönen satama. Tuollahan on muutama venekin. En tiedä, onko ne jo ollut koko talveen siellä vesillä vai. Mutta nätti paikka varmaan kesällä. No, ei tämä huono nytkään ole. Dieseli on kallista. Hienoa linnunlaulua täällä kuuluu. No nyt on pikkuinen aamulenkki tehty. Mennään tuonne autolle laittaa aamupalaa. Jahas, täällä on aamupalapöytä katettu. Joo. Täältä näyttää valmiit leivät. No nyt ääntä kohti. No nyt täällä ruvetaan laittaa jotain ruokaa jo. Leikataan vähän pihviä. Eikö mitään lihaa tämä olikaan? Tämä on jotain bryggarsteak. Bryggarensteak. Bryggarsteak. Eli tämä liha on naudan sisäpaistia ja se on keitetty tummassa oluessa, mustaherukkamehussa ja soijakastiketta ja mausteita. Pippuria, valkosipulia ja mitäs siinä oli, tinjamia. Tämä lämmitetään ja tuosta keitinliemistä tehdään sitten kastike tuossa kattilassa. Lisätään sinne vähän kermaa ja suurustetta. No nyt tänne keitinliemeen mä oon lisännyt sen kerman ja kastikesuurustetta ja sekoittelen nyt tässä tämmöisellä reikäkauhalla, kun jäi tuo vispilä kotiin. Mutta hyvää se tulee tälläkin. Tämä kastikehan on aivan mielettömän herkullista. Tuon lihan kanssa sitten. Lähettiin tuolta matkaparkista vähän ajelee ja tultiin katteleen tänne Naantaliin pikkusen maisemia. Kohta jatketaan matkaa. Se on perjantai-ilta ja täällä on mahtava iltarusko. Ollaan vielä täällä Raision matkaparkissa ja tämä iltarusko nyt tarkoittaa tietysti sitä, että huomenna ei ole niin hyvä näköinen päivä kuin tänään. Kuitenkin on ollut kohtalaisen kiva päivä ja tyyni keli eikä ole satanut mitään. Huomenna me jonnekin päistä lähdetään, mutta tässä vielä vietetään vähän aikaa iltaa ja
mennään sitten yöpuulle. Melko rauhallinen paikkahan tää on ollut, mutta kyllä tässä on trafiikkia ollut päivällä, että tuossa on ollut kävelijöitä. Tai ainakin iltapäivällä tuossa oli kävelijöitä aika paljonkin. Ei olla yksin, on tänne tullut muitakin autoja. Kello on 6 ja tuossa justiin herättiin, koko aasu oli loppu ja vähän vilponen aamu. Tämmönen harmaa, usvanen, sumunen aamu on. Se olisi lauantai-aamu ja tämmöiseen sumuuseen aamuun herättiin tässä Raision rantaparkissa ja sopivasti kaasukin loppuyöllä. No, kyllä se meni aamuun asti ennen kuin se jähtyi kunnolla ja sitten vaihdettiin pullo. Mutta sumua on. Tästä jatketaan tänään jonnekin päin, että tämähän nyt on vasta, onko tämä nyt lankalauantai? Ei paljon risteilijää näy tuolta sumuseasta, mutta työn äänet sieltä kuuluu, että kyllä ne 2 vuoroa paiskii koko ajan, oli pyhä tai arki. Mutta ei mitään, tästä jatketaan jonnekin päin, tässä kun päivä valkenee. No nyt tosiaan lähdettiin tuolta Raision matkaparkista ja jatketaan eteenpäin Keski-Suomea kohti. Laitettiin tuohon navigaattoriin kyllä semmonen paikka kuin Keurusselkä, että jos mentäisiin sinne tanssimaan illalla. Mutta saa nähdä mennäänkö sinne asti vai keksitäänkö jotain muuta välillä. Tämmönen utunen sutunen keli on nytten, pientä tihkua sataa ja se on luvannut kyllä koko Suomeen vähän huonompaa keliä. Ihan Pohjois-Suomessa kuulemma paistaa aurinko. Mutta sinne me ei nyt mennä. Me käytiin silloin hiihtolomalla siellä hiihtelemässä auringonpaisteessa, niin ei se haittaa, vaikka välillä on tämmöistä harmaatakin. Täällä meillä matka jatkuu. Piti tuosta Turusta sanoa sen verran vielä, että mehän siellä pari päivää oltiin ja meillä oli oikein mukavat pari päivää. Käytiin siinä soppailemassa ja syömässä ja ajeltiin vähän ympäriinsä. Sitten me asennettiin verhotangot ja silitettiin pimennysverhoja ja semmosia. Paljon ei tullut kuvattua, mutta paljon me silti nähtiin. Tamperetta tässä ohitetaan ja ei ne säätiedotukset aina pidä paikkaansa, että kun luvattiin vesisaetta, niin täällähän paistaa aurinko. Tuossa ennen Tamperetta rupesi paistaa ja nyt on ihan hyvä keli. Turussa kun lähettiin, niin siellä tihutti vettä ja oli sumua ja onhan ne tännekin luvannut vesisaetta. Että ajetaan nyt vähän matkaa tästä ja pysähytään johonkin kauppaan. Pitää vähän täydentää varastoja. Kiikais tässä kukaan vajella auringon paisteeseen. Joo. Semmosta se on.
Keurusselällä siis ollaan. Keurusselkä Resort on tossa ja tässä on sitten tää järveä. Jäässä on vielä. Täällä on aika kova tuuli tuolta jäältä. Ei mikään lämmin. Mutta tässä on kahvitupa ja siellä käytiin kahvilla. Kahvilla. Ja tuossa olisi rantasauna illalla, se on sitten lämmin. Mutta mepä kävelään tästä tuonne autoa kohti. No nyt ollaan tosiaan täällä Keurusselällä ja autossa istutaan ja tässä odotellaan, että ilta tulee ja pääsee tansseihin. Mutta ruvettiin miettimään, että ollaanko oltu täällä milloin viimeksi käymässä ja ei me löydetty sitä edes meidän videoista. Ehkä me ei ole silloin kuvattu. Mutta ollaan me täällä ennenkin käyty. Se on nyt sunnuntai-aamu 5. päivä huhtikuuta ja me ollaan täällä yönukuttu Keurusselällä campingissa. Ja nyt ollaan jo laitettu paikat kuntoon ja sängyt petattu ja kaikki olisi valmiina muuta kuin matkaan lähetään. Tarkoitus olisi tässä ensin lähteä varmaan tuonne käymään tuurissa ja katsotaan sitten mihin mennään sen jälkeen. Hyvin nukuttiin. Pääsiäispäivä 5. huhtikuuta sunnuntai. Ja me lähdettiin tästä Keurusselkä Resortin parkkipaikalta. Hyvin nukuttiin yö. Meillä oli oikein mahtavat tanssit eilen illalla siellä ja tosi hyvä bändi. Markku Aro oli tällä kertaa ja oli kiva tanssia. Nyt sitten jatketaan matkaa. Mä luulen, että me käydään ensiksi tuolla tuurissa katsomassa. Me tarvittais uusi vesipannu. Katsotaan, jos se löytyisi sieltä. Matka jatkuu ja täällä on pikkusen näkyy jostain pilverausta, aurinkokin heijastuu tähän tielle. Onpa kiva. Kuuskutosta pitkin mennään. Alavus on tuossa seuraava paikka, johon mennään. Lämpötila on tällä hetkellä 4 astetta lämmintä, että ihan hyvä keli ajella. Tänne Tuurin Onnelaan nyt sitten kuitenkin tultiin. Alun perin oli puhe, että käydään vaan tuossa kaupassa ostamassa tämä pannu. Mutta sitten päätettiin, että jäähänkin tänne, jos vaikka vieraita tulisi illalla. Iltapäivällä käymään. Tässä on sitten pannu. Kokeillaan vesipannu, viheltävä vesipannu. Viheltävä vesipannu. Kokeillaan sitä kohta. Vettä pannuun. Ja pannu sitten sinne levylle. Odotetaan nyt ja katsotaan tuleeko vislausta. No niin, nythän se näyttää viheltävän. Eli toimiva laite. Hyvä ostos. Saahan keittää teetä. Joo, eikä ollut kallis. Tuossa on tuttuja tulossa kohta käymään ja ajateltiin, että jos grillattaisiin tässä makkaraa, niin laitetaan tuli valmiiksi. Jonkun verran tuulee kyllä täällä, että saa nähdä syttyykö miten. Aika isoja puitakin oli, mutta onneksi on tuohta paljon, jos se siitä saa sitten elämää tuo tuli. Me saatiin tosiaan auto tuohon hyvään paikkaan, ihan tähän grillikatoksen lähelle. Täällä Tuurin Onnelassakin rupeaa ilta laskeutumaan. Tuossa saunassa jo kävin ja nyt tässä istutaan iltaa ja katsotaan elokuvaa ja syö sipsejä.
Sateiseen aamuun herättiin täällä tuurissa ja nyt ollaan jo tässä purkamassa leiriä ja lähdössä pikkuhiljaa eteenpäin. Eli kotia kohti. Viime yö nukuttiin hyvin, satovettä kyllä ja vähän ropisi, mutta ei se haitannut. Hyvin nukuttiin. Nyt on kaikki kyvissä ja tavarat pakattu, niin ei muuta kuin lähdetään matkaan. Joo, tämmönen pääsiäisreissu tällä kertaa, eli montako vuorokautta tässä nyt tuli? Torstai-aamuna lähettiin ja torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Mä oon 5 päivää ja ilmahan oli tämmönen vaihteleva pääsiäiskeli. Välillä paisto, välillä sato ja nyt se taitaakin sitten sataa koko tämä kotimatka, että ajetaan tästä Kuortaneen kautta kotia. Tämä on ihan hyvä tie, tämä 66. Ja mitähän tästä nyt vetäisi loppuyhteenvedon, niin ihan hyvä reissu. Kilometrejä tuli jonkun verran ja kun viimeinen yöhän oltiin tuossa Onnelassa, sehän on semmonen ihan vakiopaikka, hyvä paikka, siistit paikat ja sähköä saa ja kaikkia. Mutta ei mitään, tästä jatketaan tosiaan kotia ja puretaan auto ja huomenna lähdetään töihin. Katsotaan sitten seuraavan kerran mihin päädytään, että vappunahan meillä nyt olisi ainakin se treffitapaaminen siellä Kauhavalla ja joo, ei mitään, jatketaan tästä.